Tervetuloa katsomaan 8. jaksoa Puulalta. Nyt tarjoamme 3 eri virtuaalista kokemusta. Tämä homma alkaa Läsäkoskelta ja sitten käydään toki myös tuolla järvellä. Ja tätä videota kannattaa nyt katsoa tällaisilla 360 laseilla. Maksaa 15 €. Ja Mika, sä oot kuvannut kaikki nämä jaksot, niin sä osaat varmaan näistä laseista ja tästä tekniikasta kertoa vähän enemmän. Joo, eli tänne laittaa sisään ihan tavallinen kännykkä. Et nyt kun tää tulee YouTuben kautta, niin käynnistää tämän videon, niin siellä on semmoinen silmikon kuva. Ja painetaan sitä, niin se ruutu menee 2 osaan. Ja sen jälkeen se laitetaan tänne väliin noin ja pistetään lasit päähän. Mutta suositellaan ennen kaikkea, että sä laitat myös kuulokkeet päähän, koska ne äänet on aika isossa osassa tässä jutussa. Joo. Että on aika hauska uudenlainen juttu. Me tehdään nyt ihan uutta juttua tästä. Katsotaan, miltä tää tulee sitten näyttämään. Mutta tosiaan voit katsoa tätä myös sillä lailla, että ohjaile tietokoneen ruudulla hiirellä sitä kuvaa. Ja muista katsoa joka puolelle, että tuolta näet esimerkiksi tuon television tai näkyy vähän autoa. Eli sä voit katsoa joka suuntaan. Jos sä katsot kännykällä, niin sä kännykällä voit vaihtaa sitä kuvakulmaa sormeen pyörittämällä. Mutta nämä lasit, niin näistä saa parhaimman elämyksen itse. Niin ja nyt on sitten paine meillä saada kalaa tosta Läsältä. Kyllä. Sehän onnistuu, sillä kauan kadoksissa olleet Timo Häyrisen perhot ovat löytyneet, joten mulla on aika itsevarma olo, että nyt kyllä taimen iskee. No niin. Lähdetäänkö heittää Lähdetään ihmeessä. Kauhea polte päällä. Kun kuvasimme 8 tarinaa Puulalta videosarjaa, saimme huomata, miten useaan asiaan järvi ja sen kalat vaikuttavat. Puulalla on suuri virkistysarvo monelle ihmiselle, mutta tämän lisäksi se tuo leivän pöytään niin matkailuyrittäjille, ammattikalastajille kuin viehevalmistajille. Tää on ihan kuin kesällä olisi. Hyttysiä, aurinko, vaikka on jo periaatteessa syksy. Kyllä kannatti taas herätä aamulla aikaisin. Kyllä se kun kello soi ennen 5, niin se aina hetken kirpasee, mutta nyt se palkitsee. Nyt vielä kun ottais kala kunnolla kiinni, niin ai. Pari kontaktia tuossa jo oli heti kärkeen, mutta ei pysynyt kun ei purru kunnolla. Tai sit mä olin vaan unessa vielä. Sekin voi olla mahdollista. Nyt olet Läsäkosken pohjoisväylällä. Jos katsot vasemmalle, huomaat pienen sillan. Siitä alaspäin, noin 100 metrin matkalla, on mun mielestä Läsäkosken mielenkiintoisimmat kalapaikat. Tämä kohta, jossa mä just nyt olen, on erityinen paikka minulle. Katson nyt kosken alavirtaa kohti, niin näet yhden hienoimmista kalastuselämyksistä, jonka olen koskaan kokenut. Kaveri kotona. Mä oon täällä takana sitten. Että täällä mä olen, ettei tuu perhon enää. Läsäkoski osana Puulaa on hyvä esimerkki vetovoimaisesta matkailukohteesta, joka vetää puoleensa kalastusharrastajia niin Suomesta kuin ulkomailta. Ja he mahdollistavat monen ihmisen työpaikan. Nykytrendien mukaisesti kalastusmatkailu ei ole enää pelkästään saaliin pyydystämistä, vaan se on elämysten kalastamista.
Aikoinaan leipä on ollut kirjaimellisesti kiinni Läsäkosken kuohuista. Nyt näet selkäni takana punaisen myllyrakennuksen, jossa on jauhettu muinoin jopa 10 tonnia viljaa vuorokaudessa. Ja onpa se ollut vuosien saatossa myös sähkötuotannossa. Nykyään koski on kunnostettu vaelluskalojen hyvinvointia ajatellen ja myllytupa odottaa seuraavaa käyttötarkoitustaan. Alavirran puolelle ja otetaan se kohta. Tumentainen ei. Tuo aika hieno. Tuolla. Pidetään vähän vedenpinnan yläpuolella ja lasketaan takaisin. Semmoinen. Mikä on hyvässä valossa. Tässä olet veneretkellä Kynsikaivon vuoren juurella. Se on yksi Puulan hienoimpia kiviraukkeja ja lähellä meidän nuotiopaikkaa, johon menemme kohta halstraamaan muikkuja. Mukana on Mikan ja venekuski Hannun lisäksi kalastaja Ruhanen, tuo vanhempi herrasmies veneen keskellä. Hän on elättänyt perhettään muikkuja pyytäen. Toki syö niitä hyvällä halulla myös itse, mutta leipä on tullut kotiin muikun myynnistä. Ja onpa joskus joku haukikin jäänyt kalastajan pyydykseen. No kerran tuli niin iso hauki, että kun vietiin Maksimattiin Mikkeliin muikkuja, niin se siellä varastossa vielä yhtä miestä puri, vaikka me oltiin papilla annettu piehästä jo, mutta se vielä puri siellä varastossa. Se kiukas oli siellä kalamyyjänä ja sanoi, että hän panee sinne kalatiskiin niin kuin maskotiksen. Ei se nyt ollut se vissiin vähän toisella 10 kilolla, mutta kun se meni se varastomies koittamaan, että onko se terävä se hammas, se kun potkasi, niin silloin halkesi sormepää. Viskataan järveen, siitä se loppu täytyy. Niin. Puulan maukkaita haukia olemme kokkailleet useaan otteeseen viimeisen parin vuoden aikana, mutta tällä kertaa valmistimme muikkuja kiviraukkien katveessa olevassa salaisessa leiripaikassa, jossa muinaiset nuotanvetäjät yöpyivät kallion kolosissa ja paistoivat nuotion loimussa mitäpä muutakaan kuin muikkuja. Niitähän saadaan edelleen hyvin saaliiksi. Muikkukanta on hyvä siellä. Joo. Niin kuin Saimaassa ei tällä hetkellä ole isoa muikkua, että siellä on pientä kauheasti. Mutta Puulalla on iso. Täällä on isoakin. Ei Joo. se nyt mikään kova kanta ole, mutta riittävästi tulee. Joo. Minkäs takia se Puulan muikku on maailman parasta? En tiedä, vietiin Päijänteelle sinne Virmaalasaareen Peltomäelle, niin sanoi, että nämä on niin väkeviä nämä Puulan muikut. Mika, mitä? Palaa kohta toi sun kamerassa. Tuolta Kangasniemen puolta haki tyttöjä tuonne Iltamia vesiä myöten niitä, niin se halusi sitten näyttää, minkälainen mies hän oikein on. Niin sillä on muikkulaatikko siellä moottoriveneen takana. Se otti muikuja, pani siihen pakosarja päälle ja sitten tippakanulla nopilia pomppasi siihen päälle. Meinasi, että sitten se teho vaan tyttöihin, kun teki päinvastaisen vaikutuksen, niin kahtoi, että siinä äänet vasta mies. Ja se tajat tuo moottoriöljy olla edes terveellistäkin. Mm. Puulan kenties halutuin kala on lohi.
joka on innoittanut kalamiehiä omien uistinten tekoon. Jos Päijänne on rapalauistinten synnyinseutu, vastaavasti Vesa Kääriäisen lohivieheet ovat lähtöisin Puulalta. Tässä Mika ja Vesa ovat lähdössä syksyiselle Puulan Karttuunselälle kokeilemaan, saattaisiko lohi olla otillansa. Laitanko sen kameran, tai sen takilan, missä on se kamera vai? Ei kun laitoin tän ihan normitakilla. Nostin pikkasen ylöspäin, sattuu paljon. Tossa tulee tuo penkan reuna. Ajetaan tuo penkan reuna. Tossa on joku aika takaperin tullut kalaa. Tosta on tullut kalaa. Tossa on tommonen reuna, niin käydään kokeilemassa se. Onko ne omia kaloja vai? Joo, ne on omia kaloja siinä. Vesan vene on varusteltu mielenkiintoisella kalastusteknologialla. Hän pystyy esimerkiksi seuraamaan reaaliaikaisesti uistimiaan vedenalaiskameroiden avulla. Käänny nyt katsomaan veneen etuosaa kohti. Huomaat kaikuluotaimen vasemmalla puolella näytön, josta näet kohta, miten lohi tarttuu uistimeen. Niissä on varmaan virtauksia ja tietysti se, että todennäköisesti tuosta löytyy todella paljon syömistä. Kaveri kävi tuossa pari päivää sitten siinä pyörähtämässä ja sanoi, että oli muistanut, että ruokaa ainakin on. Hyvä pyytö ei kauaa pysy salassa, vaikka niin kalastajat yrittävät siitä vaieta. Vesa suunnitteli Puulan lohelle houkutinlevyjä ja vieheitä 2000-luvun alussa. Tekipä niitä muutaman kavereillensa, vaikka vain omaan käyttöön oli niitä alun perin tarkoitus nikkaroida. Kuten tiedämme, kalastajat ovat kuitenkin höveleitä suustaan ja kertovat muille uusista pyytävistä kalastuskeksinnöistä. Lohta saatiin ja tämän ansiosta syntyi kysyntää Vesan uistimille. Nykyään niitä käytetään ympäri Suomea ja ne ovat tunnettuja myös ulkomailla. Minkäköhän kokoisina ne istutaan? Niin? Kohta me nähdään. Okei, niin että tää voi olla siis. Ei tää, joo, on tää. Ei se mikään 10 kiloinen. Ei oo, mutta ei todennäköisesti mitallinen kala on. Katsotaan, jos saatais se nätisti tossa. Joo. Vai onko se herra hauki? Hauki. Puulan hauki. Sehän siellä oli. Mä voin sen tästä napata. Joo, sehän meillä siellä. Saatko sehän olla piheellä siitä koukusta? Otan sen tästä ei rikota vaan sormia. Ei me rikota. Siinä on ne pihitkin on just tuota. Jos. No niin. Täällä on ihan kunnon otetta. Niin. Kyllähän me siis kalaa saatiin. Joo, ja tämähän on No niin. Katsotaan, mä tarkistan vielä ton tapsin, niin se näytti ainakin olevan niin nätisti siitä kiinni, että tuskin varmaan mitä ei ole minkäännäköistä orkosta. komeen näköinen kaveri. Kyllä. Mutta kalassa on, että mitä vaan saa, niin siinä pitää olla tyytyväinen. Kyllä, just näin. Mutta ehkä me lasketaan se kasvamaan vielä. Me päästään takaisin. Tällainen oli 8 tarinaa Puulalta-sarja. Kaikki jaksot on koottu YouTuben kalastuskanavalle ja pääset niiden kautta näkemään, millaisia mukavia hetkiä voi järven äärellä viettää kalastuksen parissa. Kireitä siimoja!